15. syyskuuta 1939 toista maailmansotaa oltiin käyty 2 viikkoa. Tuona päivänä virolaiset internoivat puolalaisen sukellusveneen Ortselin, joka oli saapunut edellisenä päivänä Tallinnaan. Tämä kytkeytyi niin sanottuun Ortselin tapaukseen, jonka myötä Viron asema kansainvälisesti vaikeutui ja mitä Neuvostoliitto ryhtyi käyttämään oikeutuksena, kun se ryhtyi sepittämään perusteluita Viron valloittamiselle. Sukellusvene ORP Ortsel, eli suomeksi Kotka, se oli Puolan laivaston Ortsel-luokan sukellusvene ja se oli osallistunut ennen Tallinnan saapumista taisteluihin saksalaisia vastaan. Kun Saksa oli hyökännyt aamuyöllä 1. syyskuuta Puolaan, niin Ortsel oli hyvin nopeasti sen jälkeen siirtynyt taistelutoimiin merelle. Se oli osallistunut sotatoimiin, joissa laiva oli saanut vahinkoja ja se oli korjausten tarpeessa. 10. päivä syyskuuta tilanne vielä laivalla vaikeutui siinä mielessä, että aluksen kapteeni sairastui vakavasti, joutui toimintakyvyttömäksi ja tämän myötä sitten sukellusvene oli tilanteessa, jossa se tarvitsi kunnostustöitä ja kapteeni pitäisi saada sairaalahoitoon. Saksalla oli kuitenkin Puolan rannikkoseuduilla ilmaherruus, eikä tullut kuuloonkaan, että olisi ollut enää mahdollista päästä sitten turvallisesti Puolan alueelle. Niinpä sukellusveneellä tehtiin ratkaisu siitä, että Geneven sopimuksen mukaisella tarjoamalla mahdollisuudella sukellusvene lähtee puolueettomaan satamaan ja suunnaksi otettiinkin sitten Tallinna, koska kansainväliset sopimukset edellyttivät, että tietyissä tilanteissa myöskin konfliktin osapuolien alukset pitäisi ottaa vastaan. Sukellusvene saapui Tallinnaan 14. syyskuuta ja sairastunut kapteeni vietiin sairaalahoitoon. Puolalaiset saapuivat Viroon, joka oli puolueeton maa, mutta syyskuussa 1939 maan asema oli vaikea. Molotov-Ribbentrop-sopimus elokuussa, vaikka julkisesti sitä ei tiedettykään, niin oli jakanut Itä-Euroopan, Neuvostoliiton ja Saksan etupiireihin ja sellainen koko yleisön niin silmille läväyttävä tapahtuma oli tosiaan tämä toisen maailmansodan alkaminen, jossa sitten Saksa hyökkäsi Puolaan. Viron oli pyrkinyt rakentamaan myöskin yhteistyötä naapurimaiden kanssa ja Suomen kanssa, mutta mitään merkityksellistä sotilasliittoa ei oltu saatu aikaiseksi. Ja käytännössä tässä tilanteessa Viro oli suursotaa käyvässä Euroopassa yksi ilman todellisia liittolaisia. Tämä sukellusveneen saapuminen Tallinnaan niin herätti sitten välittömästi huomiota ja porua. Viro aloitti toimenpiteet luonnollisestikin kansainvälisen lain puitteissa. Geneven sopimuksen perusteella tällaisessa tilanteessa sukellusveneellä oli oikeus saapua puolueettoman maan satamaan. Kuitenkin Saksan suurlähetystöstä alettiin välittömästi painostamaan virolaisia, että tämä vene pitää internoida, eli ottaa haltuun ja sitten poistaa Puolan asevoimien käytöstä. Tämä ei ollut enää sellaista toimintaa, mikä oli ollut kansainvälisen lain näkökulmasta sallittua. Aluksi siis virolaiset ottivat sukellusveneen vastaan, sairastunut kapteeni toimitettiin sairaalahoitoon ja itse asiassa olivat avustamassa myöskin sukellusveneen vaurioiden korjaamisen kanssa. Haagin sopimus vuodelta 1907 oli sellainen, että se salli tämän ja vaikka Saksa itse asiassa oli sopimuksen allekirjoittamaan, niin se ryhtyi painostamaan sitten virolaisia, että ette te nyt tällä tavalla voi toimia. Ja mitä sitten tapahtuukaan? No, virolaiset turvallisuusviranomaiset sitten nousivat sukellusveneeseen, poistivat sieltä kaikki suunnistusvälineet ja materiaalit sekä aloittivat sitten aluksen riisumisen aseista ja poistivat Puolan liput sieltä. No, tässä sitten puolalaiset tekivät jo ensimmäisen pienen sabotaasioperaation, nimittäin sieltä torpedoiden poisnostamiseen tarvittava vinssi sabotoitiin niin, että kaikkia torpedoita ei sukellusveneestä voitu riisua.
pois. Ja samalla sitten nämä puolalaiset alkoivat miettimään, että miten olisi mahdollista paeta, koska nyt oli käymässä köpelösti. Vaikka sukellusvene internoitiin ja sen aseista riisumista aloitettiin, niin sukellusveneen miehistöä ei kuitenkaan vangittu. Puolalaiset aloittivat välittömästi valmistelun paon osalta. Sukellusvene saatiin korjattua merikelpoiseksi nopeasti ja he valmistautuivat siihen, että nyt sitten livahdettaisiin virolaisten valvovan silmän alta mahdollisimman pian pois, ennen kuin mitään sen kummempaa ehtii tapahtua. Virolaiset eivät siis vanginneet näitä puolalaisia merisotilaita, mutta satamaan asetettiin vartio ja samoin myöskin sukellusveneelle asetettiin vartio. No, mitä siinä sitten tapahtuikaan? Puolalaiset saivat siinä salakähmässä valmisteltua veneen merikelpoiseksi ja kun 18. päivä syyskuuta sitten koitti, niin illan saapuessa sukellusvene sitten lähti liikkeelle. Jostain kumman syystä sataman valot olivat pimeänä. Aika lailla varmasti tiedämme sen, että puolalaiset olivat sabotoineet niitä niin, että valot eivät sitten pimeyden tullessa syttyneet ja siten turvanneet tai paljastaneet sitten veneen liikkeitä. Toisaalta sitten kalastuksen varjolla puolalaiset olivat sitten tutkineet satamaa ja selvitelleet syvyydet, että missä on riittävän syvää, että voidaan sukellusvene pistää pinnan alle. Ja tämä operaatio sitten käynnistyi 18. päivä. Osa virolaista vartijoista saatiin harhautettua veneestä pois, mutta 2 vartijaa sitten piti houkutella sukellusveneen sisälle ja heidät sitten ilman väkivaltaa vangittiin. Ja pimentyneestä satamasta vene sitten pääsikin livahtamaan huomaamatta merialueelle. Tämä sitten nosti tämän Ortselin tapauksen jo Virossa suorastaan kansalliseksi uutiseksi. Mitä tästä sitten seurasi? No periaatteessa homma oli sillä tavalla, että ei olisi pitänyt olla mitään ongelmia siinä, että virolaiset auttavat sukellusvenettä, joka tarvitsee apua. Puolueeton maa saattoi Geneven sopimuksen perusteella tietyin ehdoin toimia tällä tavalla. Kuitenkin Saksan painostuksesta Viro oli sitten suostunut siihen, että sukellusvene internoidaan, mutta puolalaiset sitten puolestaan pakenevat ja vievät mukanaan 2 virolaista vartijaa. Tähän Moskova reagoi erittäin vihamielisesti. Se syytti sitä, että Viro ei ollut puolueeton maa. Huomioarvoissa on se, että kun 18. päivä puolalaiset olivat paenneet, niin Neuvostoliittohan oli hyökännyt puolestaan Puolaan 17. päivä syyskuuta. Siis 17. päivä syyskuuta niin Neuvostoliitto hyökkää Puolaan. 18. päivä syyskuuta puolalaiset sitten pakenevat Tallinnasta ja tämän jälkeen venäläiset alkavat syyttää Viroa siitä, että ei se ole minkään sortin puolueeton maa. Ja itse asiassa Baltian alueella olisi muitakin puolalaisia sukellusveneitä ja mahdollisesti muutakin laivasto-osastoa piileskelemässä, että Viro ei ole puolueeton tällaisessa tilanteessa. Ja samalla sitten venäläiset alkavat painostamaan Viroa siitä, että nyt heidän on suostuttava siihen, että Neuvostoliitto tuo Viroon sotilasjoukkoja. Virallisesti tämä marinoittiin yhteispuolustussopimukseksi ja tällaiseksi avunantosopimukseksi, mutta todellisuudessa esitettiin vaatimuksia siitä, että Puna-armeija saisi siirtää joukkoja Viroon, mikä pohjustaisi sitten myöhempää miehitystä tosiasiallisesti. 24. päivä syyskuuta 6 päivää Ortselin paon jälkeen Viron ulkoministeriölle annettiin aivan suoraan ultimaattum. On nyt suostuttava tähän, että neuvostojoukkoja päästetään maahan. Ja tämä tarkoitti sitten sitä, että Viro joutui suostumaan siihen, että Puna-armeija saisi käyttöönsä Valdiskin sataman ja saisi perustaa myöskin sotilastukikohtia. Tuoden kaikkiaan maahan 25 000 neuvostosotilasta. Puolalla ei ollut mitään mahdollisuuksia taistella Saksaa ja Neuvostoliittoa vastaan ja lokakuun alussa sitten viimeisetkin taistelut laantuivat. Viro löysi itsensä tukalasta tilanteesta, jossa sen oli pakko päästää
maahan puna-armeijan joukkoja. Vaihtoehto B olisi ollut olla suostumatta ja siitä olisi sitten todennäköisesti seurannut sota. No, Viro osti hetken aikaa suostumalla siihen, että puna-armeija joukkoja maahan tuo. Ehkä haluttiin uskoa, että se on näistä tarjolla olevista vaihtoehdoista vähiten huono ja kenties sitten se sopimus lopulta sitten täytetään siinä muodossa, kun se laaditaan. Mutta kuten kesän 40 tapahtuvat osoittavat, niin ei se aivan sillä tavalla mennyt sitten. Mutta mitä sitten tälle sukellusveneelle puolestaan, niin Ortzelin pakoretki onnistui ilman kunnollisia suunnistusvälineitä. Alus löysi tiensä Itämeren kautta sitten Pohjanlahdelle ja sai kontaktin siellä brittiläiseen laivastoon. Ja nämä saattoivatkin sitten puolalaisen sukellusveneen satamaan ja sen myötähän sitten nämä liittyvät näihin vapaan Puolan joukkoihin ja Ortzel palveli sitten sodassa, kunnes kesäkuussa 1940, mitä todennäköisimmin, tapahtui sitten jotain, mikä vei sitten sukellusveneen meren pohjaan. Sitä ennen Ortzel oli upottanut saksalaisen joukkojen kuljetusaluksen Rio de Janeiron, joka oli ollut matkalla Norjaan. Tämä oli sitten Ortzelin tarun loppu. Me emme vielä tänäkään päivänä tiedä, mitä tarkalleen ottaa Ortzelille tapahtui, koska alukselle lähetettiin 1. ja 2. kesäkuuta 40 radioviestit, joilla ohjeistettiin aluksen toimintaa, ja sen jälkeen ei ole sitten yhtään mitään kuullut. Mitä sitten tapahtuikaan, niin kuninkaallinen laivasto sitten julisti aluksen kadonneeksi ja katoamispäiväksi tuli 8. kesäkuuta 1940. Lokakuussa 1939 tilanne oli siis sellainen, että Puolan vastarinta oli murrettu, Neuvostoliitto ja Saksa olivat maan jakaneet, Baltian maita oltiin painostettu hyväksymään Puna-armeijan kanssa tehtävät sopimukset siitä, että neuvostoliittolaiset saavat perustaa tukikohtia alueelle, ja tämä tuli sitten seuraavana kesänä realisoitumaan maiden miehityksenä. Tämän myötä sitten tilanne oli sellainen, että pohjoiseenhan sitä katseet sitten kohdistuivat. Kiitoksia mielenkiinnosta. Lopuksi tuttuun tapaan taas aihepiiriä sivuavia videoita.